Provinssiasiasta Olli kertoo sitten teille hieman lisää noissa Jyrkin toisissa uutisissa, mutta nyt itse HIM-asiaan vieraana Ville Valo. Tämä provinssin keikka nyt oli teillä aika ainutlaatuista herkkua, kun niinku faneja ajattelee. Minne niin. Meille ikään kuin päästä kotimaahan soittamaan ainutta kertaa koko vuonna 99. Mikä teitä nyt oikein sitten riivaa, että te vaan muilla mailla soitatte tämän jälkeen toistaiseksi? No, mutta ei ihmiset jaksa samaa leipää syödä montaa kertaa putkeen. Kun ei saa levy ulos vielä, niin se on järkevintä odottaa siihen ja sitten läväyttää ikään kuin kunnolla. Eikä tylsistyttää kaikkia lipunmaksajia soittamaan niitä vanhoja biisejä niin kuin viikosta toiseen samoissa paikoissa. Se on äärimmäisen tylsää. Nyt tästä uudesta levystä, sehän on silleen mielenkiintoinen projekti, että tästä tehdään 2 paikassa Suomessa ja sitten Walesissa aika kuuluisassakin paikassa, studiossa niin sanotusti. Siellä monia kuuluisuuksia on käynyt kuulemma. Mutta mikä on syy siihen, että 2 eri paikkaan päädyttiin? Miksei voi samassa paikassa olla? No ensinnäkin tämä studio Walesissa, Rockfield nimeltään, niin ensinnäkin siellä ei oikein miksausmahdollisuuksia, eli se on äänitystudio. Eli tarkoitus on miksata se jossain muualla, mutta sehän ei ole suinkaan varmaa, että sitä tehdään Suomessa ja Walesissa ainoastaan. Sitten saadaan miksaa myös Lontoossa ja Saksassa ja ties mitä. Vaikea sanoa, kun ei ole valmis vielä se levy. Materiaali on valmista, mutta kaikki ei ole äänitetty, niin hyvin vaikeakaan ennustaa, että mitä tapahtuu. Äärimmäisen mukava mesta se Wales. Ei mitään lehmät kirmaa laitumella ja koirat puree jalasta samaan aikaan, kun sä yrität laulaa jotain, niin se on oikein nastaa. Luuletko, että tämmöinen kansainvälinen levittäytyminen, jos nyt ajattelee Euroopassakin, se, että tekee yhteistyötä jo siinä vaiheessa, kun levyä lähdetään rakentamaan, niin poikii sitten siinä vaiheessa, kun se on valmista tavaraa? Tämä on just kysymys, mihin ei voi vastata oikein millään tavalla. Eihän kukaan halua paskaa tehdä. Et pointti on se, että yritetään tehdä mahdollisimman hyvää, sama missä se tehdään, ja toivotaan, että se menee mahdollisimman monessa eri mestassa läpi. Ja koko ajan työskennellään sen eteen, että me ei jäätäisi pelkästään Teutonien ja tämän Finlandian uhriksi, että olisi mahdollisuus myös niin kuin yrittää muuallakin. Ja se on hirveän hienoa päästä kiertelemään. Ennen kuin me Suomessa soitettiin yhtään keikkoja Kehä kolmosen ulkopuolella, niin mulla ei miksi yhtään sukulaisia missään päin Suomeen. Oli äärimmäisen nasta nähdä ensimmäistä kertaa Seinäjoki ja kaikki nää. Mutta kun ne on muutaman kertaa käynyt läpi, niin nyt on äärimmäisen kivaa nähdä ekaa kertaa Essenit ja Hampurit ja noin. Ja nyt kun ne on käyty muutaman kertaa läpi, niin se on aika niin kuin luontevaa, että askel askeleelta niin yritetään hivuttautua kohti suurempia niin kuin markkina-alueita. Myös vaan ihan perse auki koko ajan. Et siinä mielessä se olisi oikein mukava juttu, jos kaikki toimisi hyvin. No odotamme kaivaa sulle Marka. Ei vaiskaan. Nyt seuraavaksi tästä levystä, niin tietenkin ihmisillä on kauhea odotus siitä, että ehkä niillä odotuksia, että minkälainen se pitäisi olla tai minkä tasoinen se pitäisi olla. Luoko semmoinen mitään paineita? Teillä on kuitenkin toi edellinen levy oli niin hirvittävän hyvin myyvä ja suosittu. No, ei se silleen, totta kai se nostaa rimaa, että ei voi tehdä ainakaan huonompaa materiaalia kuin sillä. Ja kun ihmiset tykkäs niin kovasti, niin eihän niitä saa pettää, levyn ostajia ja keikolla käyjiä. Totta kai tässä niin hirveä duuni on tehty ja kirjoitettu 1,001 kappaletta ja valittu niistä nyt nämä parhaimmat, jotka toivottavasti vetoo porukkaa, mutta paineita en mä nyt usko. Kyllä koko ajan niin rutinoituu ja kehittyy enemmän, kun on soittanut enemmän keikkaa ja hölöttänyt eri ihmisten kanssa ja bla bla bla, niin kaikki kehittyy hiljalleen. Et se on ihan siis niin luonnollista. Ei mitään sellaisia hirveän suuria linjanvetoja, että tapahtuu erilaisia. Kyllä se on ihan sitä vanhaa samaa rockia. No, mutta se selviää silloin, mutta teillä on myöskin bändin koostumuksessa tapahtunut kaiken näköisiä muutoksia. Niistä ei ole kauheasti vielä kuultu yhtään missään. Mitä on tapahtunut ja minkä takia? No siis ensimmäinen surullinen tapahtuma oli tämä, että Antto Melasniemi halusi keskittyä mieluummin television ääneen ja sen äänittämiseen, sen tuottamiseen. Ja löydettiin tämmönen uusi tyyppi tuolta Selluloosan hajoisesta Kouvolasta kuin Juska. Ja Juska nyt on ollut meidän kanssa viime syksystä asti ja äärimmäisen hyvin on paikannut Einarin virtuositeettia. Ja nyt keväällä tapahtui tämmöinen toinen juttu, että orkesteriin ikään kuin tuli perheellinen, eli pätkä sai lapsen. Totta kai sen pitää nyt keskittyä siihen tuttipulloon ja vaipanvaihtoon, niin Kaasu-niminen herra tuli Kyyriä-yhtiöstä, joka on telakalla soittamaan rumpuja. Kaikki tämmöistä pientä, mutta nyt ainakin tuntuu hirveän hyvältä. Toivottavasti ei tule mitään takaiskuja enää, koska se nyt on kemia kohdallaan ja kimpos hirveän nastaa, niin se myös edesauttaa sitä, että siitä levystä tulee hyvä.
Näin uskotaan. Oikein paljon kiitoksia, pääsit poikkeamaan. Nyt piipahdetaan katkolle.